ihan upea päivä tänään edessä. Tää on ollut hieno matka taas tähän asti. Me ollaan reenattu tän eteen, että me ollaan oikeesti vireessä huippuun. Me ollaan oltu joukkue, mutta mitä tarkoittaa vielä isompaa silloin, kun tulee pelitapahtuma joukkueena, me ollaan myös perhe. Ollaanko valmiita isompaa? Nyt ollaan jännä äärellä. Roni soitti äsken ja kysyi, että pelataanko futista. Pakko myöntää tuo jalkapallo, niin se on mulle vähän epämukavuusalueella, koska mä oon tottunut olemaan luistimilla ja mailla kädessä. Mutta toi pallo ja jalka, niin en ole siinä niin hyvä. Mutta jos Roni lähti lätkään mukaan, niin kyllähän me nyt lähdetään futiksen mukaan. No ei me kyllä voi kieltäytyä tästä. Roni sanoi jossain videossa, että se saa yli 1000 pomputusta putkeen. Yli 1000? Ai jalkapallolla? Joo. Nonni. Bruh. Miten se niinku ideana? Siis mulla ei ikinä ollut edes jalkapallon nappiksia jalassa. Siis onko se kenttä niinku paljon isompi kuin lätkässä? No ei hirveesti. Niin ei, siitä ei tarvi huolehtia. Se on ihan pitkä yksin kenttä. Ja oma jätkä! Alas! Alas! Ello! Rauha! Rauha! Pelaa vaan siihen. Rauha! Valeis! Valeis! Hyvä! Hyvä, Helmeri! Hyvä, Valeis! Mikä fiilis? No oli nyt tännittävä! Hyvä! Eka veto sieltä! Uhu. Se meni kuule sinne, minne ei... Mönkkö, paino, kato vähän jalkaa väliin, niin tulee kulma. Mennään vaan lähellä maali, lähellä maali! Joo, kyllä tää kunnon pallo ottaa. Mä oon vähän vielä aivot sumus. Tossa pinkki pelaaja tulee. Aivot ajattelin, että se on meillä, niin mä vaan annoin sen ottaa. Mut Simo oli hetkoonen. Katsotaan. Tää on rankkaa tää puu. Kato, nyt tulee. Tulee! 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 Joo. Äkkiä! Joo. Kentälle! Joo. Nopeet vaihot! Eli. Mitä mieltä ekasta vaihosta? Tulee siis hyvä fiilis. Hyvä fiilis. Ois hän ollut jatkaa vielä, mut vaan Nikon kanssa, sillä on naama, tiedätkö, tää on joka paikassa, pakko päästä kiinni. Hyvä! Ihan joo, ihan ok. Pääsin laukoon kerran, niin se oli kiva, vaikka ei mennyt mihinkään. Kyllä sieltä vähän jo pääs mukaan. Kyllä on hyviä, mutta kyllä me hoidetaan tää. Kyllä me hoidetaan. Ei oo mikään mahdoton peli. Mitä sit tapahtuu? Sit tulee vapari, mennään niin. Otetaan omat jätket kiinni. Hyvä vaihto, mutta kyllä tuolla oikeasti pitää juosta. Ihan jalat ei joka pallo riitä, mutta superhyvin menee. Mä luulin, että tästä tulee rentoa, mutta mulla on kakat housus.
ei kirja... Ehkä kirjaimellisestikin, melkein. Silloin kannattaa vaihtaa alushousut. Se on mun salainen ase. Vastustajat ei tiedäkään, mitä täältä on tulossa. Mene vaan, mene vaan! Me ruvettiin kasaamaan meidän joukkuetta heti keväällä, kun Roni haastoi meidät tähän haasteeseen. Ja tietenkin ekana alettiin miettimään, että ketä olisi meidän ykköspelaajat. Et mulla ei ole hirveästi jalkapallotaustaa, niin mä en luultavasti maaleja tule tekemään. Niin tarvitaan meidän joukkueeseen ainakin maalintekijöitä. Sitten tarvitaan hyviä puolustajia ja ennen kaikkea tiimihenkeä. Ja se on meille tärkeintä, että me joukkueena pelataan yhdessä hyvin. Nyt me ollaan saatu meidän koko joukkue kasaan. Ja meidän joukkue on aivan upeita tyyppejä täynnä. Ja tällä joukkueella on kyllä todella siistiä lähteä pelaamaan tätä matsia. Mulla on niin kuin tosi luottavainen fiilis. Siis me ollaan treenattu tätä matsia varten niin kuin koko kesän ja kevään ajan kerran viikossa. Ja meillä oli uskomattomia treenejä. Siis näkisittepä meidän lähtötason, mistä lähettiin. Se oli aivan nolla, mutta kyllä mä uskon, että tästä treenistä on hullusti apua. Ja varsinkin kun me on niin kuin yhdessä joukkueena treenattu, niin se on ollut tosi kivaa aina kerran viikossa niin kuin kokoontua tuolla porukalla ja hioa sitä ryhmädynamiikkaa paremmaksi. Ja tosiaan mä varasin näitä treenejä, että joka viikko on ja ihan viimeisillä viikoilla meillä oli 2 kertaa treenejä viikossa. Ja sitten Santtu ei hirveästi aina välillä näkynyt siellä ja se mua niin kuin on stressannut, että miten me niin kuin tullaan pärjään. Ja kerrankin mä kysyin, että missä sä tällä kertaa oot, niin parturissa. Että vähän siis siinä vaiheessa jännitti, mutta sitten kun Jalmafi on opettanut nyt ja JM on opettanut Santtua, niin kyllä mulla on nyt tullut taas semmonen itsevarmuus takas tuohon Santeriin, että ehkä se pärjää. Miten paljon ne treenit on vaikuttanut tähän? Kyllä tää on kehittynyt koko joukkueella mun mielestä. Että niinku mennyt paljon paremmin, mitä ajattelin. Kyllä se on antanut semmoista ryhmähenkeä. Niin. Hyvä Santtu! Se oli lähellä. On rankka. Apuella on. Pitsi oli vetopaikka, mutta ei liittänyt itse varmuus. Jes Santtu! Loistava duuni. Yksi tulee! Jep. Hyvä oli! Hyvä! Pois! Se on hyvä! Se on hyvä! Jokaiselle oma! Nyt meni jännät paikat. 1-1 peli. Se oli uskomaton maali. Nyt tarvitaan häkkiä toinen maali, että saadaan yliote. No kyllä pelaa tosi täpöä. Te ei auta, niin mekin. Edellisessä maalissa käytettiin jääkiekostakin tuttua takapatjakuvioa. Elikkä ammut vaan johonkin, molari pudottaa eteen ja riparit sisään. Riparit sisään. Hyvä Katja! Hyvä Katja! Hyvä Katja! Hyvä Katja!
Hyvä, Katja! Hullu voltti! Rähti varmaan kylki! Loistavaa! Ota käteen, käteen! Rauhaa! Rauhaa! Hyvä duuni, hyvä duuni. Mä uskon, että huomisesta pelistä tulee erittäin tiukka. Että tässä on niin kilpailuhenkistä jengiä molemmissa joukkueissa, että kun me lätkässäkin johdettiin 3 maalilla, niin silti ne 3 maalin takaa sai kirittyä tasoihin. Että varmasti jos jompikumpi joukkue johtaa, niin kumpikaan ei halua luovuttaa. Ja tälleen, vaikka nämä on tämmöisiä tupepelejä, nämä viihdeotteluita, niin silti nämä matsit on aina mennyt niin kuin aika kovalla tasolla ja kyllä jengi tulee sinne pelaamaan, että ei tämä mitään pelkästään pelleilyä ole. Saa nähdä, minkälainen taistelu huomesta tulee. Musta tuntuu elämältä yhtäkkiä, mä vaan juoksen. Tuleeko tässä sellainen dokumentti, että kohta tulee, kun ollaan siellä takana ja yleensä huutaa, tulee ambiensa siihen. Joo, joo. Seuraavana. Kyllä. Kyllä. No niin, nyt on vihdoin pelipäivä koittanut. Vitsi, siis jännittää kyllä aika paljon, varsinkin kun tää on ekaa kertaa tää jalkapallo. Ei ole yhtään niin varma fiilis kuin oli tänä keväänä, kun oltiin menossa lätkää pelaamaan. Yritän parhaani ja uskon meidän tiimiä joukkueeseen. Voittamaan matkalla. Joo, ja vähän kyllä jännittää pelikästä 9 minuuttia ja mä oon 9 minuuttia kentällä, eli se on aika pitkä aika. Sä et ole ennen ollut jalkapallossa maalivahtina? En ole ollut maalivahtina. Joo. Saatiin äsken vähän harmillinen viesti, nimittäin Ahti Peru. Ja myös Severi Lahtinen peru osallistumisen matsiin. Nämä molemmat kaverit olisi ehdottomasti ollut meidän joukkueen niin kuin kantavia voimia. Oli kyllä pieni järkytys, kun toi peruminen tuli, mutta sit onneksi ei jääty tuleen makaamaan. Nimittäin Ilari soitti meille, että sillä olisi meille vahvistus. Ja ei kuka tahansa vahvistus, vaan Emil Kiiskinen Killasta, joka oli kerran meidän treeneissä ja oli siellä huipputyyppi. Siis mä muistan niistä treeneistä, että Emil oli vastapuolella, mutta silti se koko aika neuvoi mua, että missä kohtaa pakin pitäisi olla, että tuu nyt Niko ylemmäs tai tuu nyt alaspäin. Niin mä huomasin, että Emil sopii täydellisesti meidän tiimihenkeen mukaan, kun se oli niin hyvä tyyppi ja reilu pelaaja. Eli Emil tulee huomenna isoihin saappaisiin nimittäin korvaamaan nämä 2 meidän perunutta pelaajaa. Kiiskinen, sä oot ekaa kertaa pelaamassa täällä näitä Kidismin somettajien kanssa. Joo. Mitä odotuksia on tälle päivälle? Tulee varmaan aika siisti päivä, mutta nostettiin farmista just tässä päivä ennen pelaamaan. Niin no Ilun varjoon pääsee taas vaihteeksi kikkailemaan, niin on kyllä makea. Onks teille jotain pelipari kuviota tänään menossa teille, kun te olette kuitenkin aikaisemmin pelannut yhdessä? Kyllä me ollaan vietään joka päivä illat yhdessä ja pelit yhdessä ja reenata yhdessä, niin kyllä meillä on aika hyvä kemia löytynyt. Et kyllä mä veikkaan, että aika monta kertaa nähdään, että Kiiskinen juoksee pystyy ja sinne tulee linjan taas syöttä ja sit se on loppua historia. Ja sit mennään Kiiskinen! Come on! Odota vähän ylemmäs. Mitä LeBron tekisi tässä tilanteessa? Ottais hommaa haltuun ja tekisi korea, mutta mä teen nyt niinku LeBron tekee kudisversion. Mitä Ronaldo tekisi? Maa. Te näette seuraavaksi. Mennään nostaa! Pohja! Me vaan! Hyvä! Oi mitä! Tää miksi? Ei tollasii voi tehdä! Oi oli jo liikaa! Tällaista ei hyväksytä. Likasta peliä! On! Miten tää lausataan tehdä aalto? Nino! Hyvä Nino! Kiitos! Kiitos! Kiitos!
kesän puolessa välissä luvattiin, että jokainen meidän pelaaja, joka tekee hattutempun, voittaa tonnin. Silloin se tuntui vielä, että joo, että ei näitä tonneja nyt lähe. Että, mutta nyt niin kun peli lähenee ja kaikki on yhtäkkiä tosi hyviä. Ja sitten kun meillä onkin näitä hyviä pelaajia, että Cliffa nyt varmasti tekee yhden tai kaksi hattutemppua, että katsotaan meneekö Niko ja Santtu konkurssiin ja saanko mä vielä ensi kuussa palkkaa, mutta jos näitä hattutemppuja nyt ei liikaa tehty. 3-1! Hyvä fiilis. Hirveä länkyys Villan jätkiltä koko ajan, mutta meni aika hiljaisekin, kun laittiin maali tuossa. Mikä paikka? Täältä jopa näyttiin, menikö maali, mutta ei mennytkään. Santtu on hullu äijä. Hyvä! Nosta vähän, nosta vähän! Hei, kiitti! Kiitos! Kiitti! Kiitos paljon, mä menen! Moi! Haapel oli siis juontokeikka samana päivänä. Tuli sieltä välistä tänne pelaa. Respekti, teki yhden maalin ja hullusti pelas. Ja lapsuudessa ponit ihan hullusti Dutsonit, ponit on vieläkin. Mulla oli kaikki Dutsonit, penaalit ja kaikki. Vitsi oli hieno saa Openmen tiimiin. Puoli tuntia vielä. Oikeesti mua jännittää niin paljon. Tää on niin, niin paljon enemmän intense, mitä mä ajattelin. Aina kun meillä on ollut treenit, niin sattumoisin tää Suomen kesä on päässyt yllättämään ja aika paljon on satanut vettä. Et vesisateessa on tullut ainakin treenattua. Että en sille haluaisi sanoa, että toivottavasti sataisi vettä siellä matsissa, mutta voi ainakin sanoa niin, että me ollaan varauduttu vesisateeseen, koska se on niin kuin meidän tutuin ympäristö pelata tätä jalkapalloa. Että toivottavasti tulee hyvä keli. Ai nyt on fiilistä, vettä sataa kaatamalla ja täys stadioni. Hyvä! Hyvä Jalmari! Kiitos, siellä on nopeat kaverit. Mä oon päässyt seuraamaan Niko ja Santtua niinku tän koko ajan, kun ne on niinku harjoitellut jalkapalloa ja tää on alko. Siis mä oon niinku aivan niinku, mulla meinaa tulla onnen kyyneleet, kun nää pelaa niin hyvin. Hyvä Elisa! Oh my god. Vielä vartti. Vielä vartti pusketaan. Joukkueen puolesta. Hyvä Santtu! Voidaan ottaa pitkään, ihan rauhas. Annetaan pelaajien nousta. Voit tulla viivalle asti. Käsistä vaan, käsit vaan. Hyvä! Aaaa, nyt kramppaa! Mitä mieltä sulla tuolla? Mun pohkeet! Jumalauta! Aaaa! Kramppaa! Oi se! Tulee sininen! Ajaa, se on pakko! Pakko! Sinne meni 1000 euroa! Laita pojat. Mitä tapahtuu? Milloin vaihto, milloin vaihto, hä? Mitä tapahtuu? Mitä tapahtuu? Mitä tapahtuu? Mitä tapahtuu? Mitä tapahtuu? Perkele! Hyvä! Eikä pois! Hulikaani! Se on se Toivisto poikien hulikaani! Eikä pois! Puttaa! Käydään naulaa, kun ne nostaa koko ajan enemmän niitä. Hei, helmari! Hyvä, ylös! Ylös vaan! Hyvä joo! Mä oon vittu kaksi nukkeja meillä. Tee meidän viisaa enää!
kautta. Mä en osaa kysyä, mä en uskalla kysyäkään mitään. Jos minä... Älä edes katso tonne, tää on jotenkin nyt niin ahistavaa. Yksi piste niin. Enää, niin sitten käy huonosti. Niin, yksi maali, niin mulla on niin. Tasoissa jo. Kyllä. En pelottaa. Hyvä! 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 Lämmittää! Saanko meidän enää? Vittu, ei voi lähdetä taas! Hyvä! Hyvä Jalmari! Hieno! Finish me! Ylös! Ylös! Pois, pois! Ylös! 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 Puolustus! Ylös! Easy, easy, easy! Ihan rauha, rauha! Ihan rauha! Jalmari! Jalmari! Avaa pitkäksi! Mitä? Mä vaan pitkäks, mä pistän sulle. Joo. Mä voin pelaa, mä voin pelaa, joo, mä voin pistää sen. Hyvä ylös! Ylös! Tyhjä! Tyhjä! Tee se! Tee se! Pidä aika, aika! Kliffa, Jalma, Lakko, Lakko, Elisa, Elisa, kuka vika? Kiiskinen. Nyt on niin liukas maa. Syö, riittää sisään tänä syöttä alanurkkaan, on niin liukas. Sitten se menee. Luotat vaan. Luota itseäsi. Kapteeni! Vieras joukko aloittaa ensin. Ensimmäinen teikkauksella voittaja saa päättää puolen. Teikäläinen, valkoinen vai vihreä? Valkoinen. Mutta tää toimii. Mä sanoin! Se on aina vihreät valot. Ilari, aloitetaanko me? Joo. Me aloitetaan.
Tästä tulee jännä. Mä en olisi uskonut, että tää menee oikeesti pilkuille. Otakki! Tasu! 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 Tiedät sähän vedon ennen vetoa toinen jalka viivan takana tai päällä. Santtu! Varma sisään. Varmaa. No niin. Hyvä Santtu! Hyvä Santtu! Hyvä Santtu! Ei mitään, kaksi tekee! Se tulee vikana päivänä jengiin. Isä yleisö. Ottaa se on pikku paineet tossa näin. Tää on sulle. Nyt ollaan päästy pelipaikoille, eli hotellille. Mun huoneen nimi on Mandi. Käy jos katsomassa, miltä Mandi näyttää. Mandi mä kuitenkin siellä. Oho! Oh my god!
Herra jeesus, minne linnaan mä oon tullut? Mitä hittoa? Mitä? Asunko mä täällä vai onks tää hotellihuone? Ei vitsi, tää on tämmönen kattokruunukin. Oi, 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 oi. Sauna ja sitten pore allas. Oh shit. Niko on tosiaan lätkässä ollut maalissa, mutta nyt siirtyi kentälle ja Santtu meni maaliin. Kyllä vois kuvitella, että Niko on silleen oikeesti niin osa pelaa. Niinpä.